Tervetuloa jengi tutustumaan orkesterin nimeltä Tapiola Sinfonietta. Ja samalla tästä alkaa meidän yhteinen projekti taidetestaajien parissa. Mun nimi on Tero, mä toimin oppaana koko tämän taidetestaajaprojektin alusta loppuun teidän kanssa. Mut hei, meillä on todella paljon teille näytettävää, joten ei mitään muuta kuin tohon suuntaan. No niin, taas nähdään jengi. Pysähdytään tässä ihan pieneksi hetkeksi. Eli tässä meillä olisi pieni tehtävä teille, rytmitehtävä. Meillä on täällä meidän orkesterin lyömäsoittaja Antti. Ja meillä on täällä maailman paras beatboxaja Felix Zenger. Ja meidän tehtävä teille olisi se, että te opettelette beatboxaamalla peruskompin. Antti esittelee teille ensin rumpusetistä, miltä kuulostaa basari. Felix näyttää, miltä kuulostaa beatboxaamalla. Sitten mennään haitsuun. Ja seuraavaksi meillä on snare täällä. Hyvä. Eli siinä on meidän peruselementit, mistä me rakennetaan tämä tehtävä. Eli Antti näyttää teille nyt, miltä kuulostaa peruskomppi, kun laittaa kaikki yhteen näistä. Näin se toimii. Ja jotta te pystytte tämän toteuttamaan, niin Felix opettaa teille nopeasti, miltä mikäkin näistä kolmesta elementistä kuulostaa. Eli näissä perus beatbox-äänissä ei käytetä ollenkaan äänihuulia, vaan ainoastaan huulia ja hengitystä. Basari on vähän niin kuin B-kirjain, mutta tosiaan laittaa huulilla enemmän painetta siihen, niin että B-stä tulee. Haitsu on vähän niin kuin T ja S samaan aikaan, eli ja avoin haitsu on T, S, mutta sisäänpäin. Ja virveli on vähän niin kuin P, S, F ja H samaan aikaan. Ja tältä se kuulostaa sitten. Pistäs Felix Veleksen kerran se komppi, mitä opetellaan. Eli näin. Eli tehtävä on siis, te kasaatte luokasta kolmen hengen ryhmiä. Yksi teistä ottaa sen haitsun ja opettelee sen. Toinen ottaa sen snaren sieltä ja opettelee sen. Ja kolmas ottaa sen basarin ja opettelee sen. Ja yritätte saada ne toimimaan yhdessä ja rakentaa niistä tämän kompin beatboxaamalla. Ja sitten kun me nähdään konsertissa täällä, niin jos jollain ryhmällä on itseluottamus noussut niin korkealle, että uskaltaa tulla sen tekemään täällä meidän kanssa ja edessä, koko yleisön edessä, niin tervetuloa. Mutta hei, kierrosta on vielä aika paljon jäljellä, joten ei muuta kuin eteenpäin.